niin katsotaan vähän Windows-asennuksen automatisoinnin taustaa, että kuin se toimii. Eli Windows-asennuksen automatisointi tekniikkana ei ole kyllä muuttunut pitkään aikaan. Eli asennus tarvitsee tiettyjä tietoja, että asennus voidaan suorittaa. Että siellä on tiedot osioinnista, kuin alustetaan, tietokoneen nimestä, käyttäjistä, salasanoista, toimialueliitoksista ja muista tämmöisistä asioista täytyy asennuksen tietää ennen kuin asennus voi valmistua. Ja normaalistihan näin kysytään sitten siltä henkilöltä, kuka sitä asennusta suorittaa. Mutta nämä tiedot voidaan kirjoittaa sitten niin sanottu vastaustiedostoon jo ennalta. Ja Windows-asennus on rakennettu niin, että se etsii siinä asennuksen alussa vastaustiedostoja, ja mikäli semmoisen löytää, niin sitten katsoo nämä tiedot tästä kyseisestä tiedostosta. Ja tiedoston sisältöhän tietysti sitten vaihtelee riippuen siitä, että miten se asennus halutaan suorittaa, mikä nykyisen tilanteeseen halutaan päästä. Alun perin tämä vastaustiedosto oli tekstitiedoston muotoinen, mutta nyt listan myötä, kun Windows-asennuksen tekniikka muutenkin muuttui aika lailla radikaalisti siinä vaiheessa, niin tämä vastaustiedosto muuttui XML-muotoiseksi. Ja vastaustiedosto, se voidaan rakentaa ihan nollista, tai sitten voidaan käyttää valmiita pohjia, joita saa netistä, Microsoftin jonkinnäköisiä pohjia on, tosi niitä täytyy kyllä päivittää vähän aikaa. Mutta niistä tuunailemalla niin saa kyllä jonkinnäköistä jälkeä aikaiseksi. Ja vastaustiedostoeditori, sen voi periaatteessa tehdä vaikka muistiolla, mutta Microsoftin oma työkalu tähän on tämmöinen Windows System Image Manager, VSIM, tai Windows-järjestelmän näköistiedostojen hallintaohjelma. Ja mulla onkin tässä nyt sitten valmis pohja. Tämä on oikeastaan täysin valmis vastaustiedosto, jota voidaan käyttää sitten demoamaan Windows 10 asentamista. Ja mä availenkin se sitten tästä valmiiksi jo auki. Mulla on tulossa jo sitten ladattuna työpöydälle tuosta. Sen nimi nyt on AutoAnnotate XML. Eli Windows-asennus on rakennettu niin, että asennuksen alussa Setup etsii kaikkien siirrettävien tietovälineiden juurikansiosta AutoAnnotate XML-nimistä tiedostoa, jonka se olettaa sitten olevan vastaustiedosto sille kyseiselle Windows-asennukselle. Ja lukee sitten nämä asennuksen vaatimat tiedot tästä kyseisestä vastaustiedostosta. Mä avaan sen nyt tähän VSIM-ohjelmaan. Joo, ja VSIM-ohjelmahan on mukana tämmöisessä ADK Deployment Toolkit-paketissa, jota on tämmöinen ohjelmistopaketti, jota Microsoft julkaisee. Se on netistä ilmaiseksi ladattavissa. Ja Windows 10 on nyt tullut just äskettäin uusi ADK-paketti. Siinä on muitakin ohjelmia kuin tämä VSIM, mutta koska ADK-paketti sisältää myöskin asennuksen automatisointiin, massa-asennuksiin, vakiointiin liittyviä työkaluja, niin siksi siitä löytyy myöskin sitten tämä VSIM-editori. Joo, ja itse asiassa aivan alussa tuossa kun lähdetään liikenteeseen, niin tälle VSIM-ohjelmalle täytyy esitellä tuo Windows Image tai levykuva. Itse asiassa se haluaa tietää kaikki mahdolliset paketit ja komponentit, mitkä Windows-asennukseen liittyy. Ja tämä tieto itse asiassa on Install Vim-tiedostossa, joka siis löytyy Windows-asennusmedian Sources-kansiosta. Ja tässä voidaan nyt hiiren oikealla napilla näyttää tuo kyseinen tiedosto. Ja tätä on itse asiassa nyt hyödytöntä näyttää itse tuolta DVD-levyltä, koska tämä tarvii periaatteessa kirjoitusoikeuden tuohon kyseiseen Install Vim-tiedostoon. Mä oonkin kopioinut nyt Windows 10 asennusmedian, joka on itse asiassa englanninkielinen Windows 10 Enterprise 64-bittinen triali, niin tänne D-asemalle Windows 10 Enterprise DVD-kansioon. Ja täältä Source-kansiosta löytyy sitten Install Vim-tiedosto. Ja esitellään tästä se nyt sitten tälle kyseiselle ohjelmalle. Ja annetaan nyt sen
rakentaa sitten siihen niin sanottu katalogitiedosto. Ja katalogitiedosto on itse asiassa tämmöinen, sanotaanko, varastokirjanpito, voitaisiin sanoa näin. Eli katalogitiedosto, .clg-päätteinen tiedosto, sisältää tiedon kaikista Windows-asennukseen liittyvistä komponenteista, paketeista ja niiden asetuksista. Ja sen perusteella päästään paremmin näyttämään tuon kyseisen vastaustiedoston rakenne. Ja eka kertaa kun tässä lähtee liikkeelle, niin tuon katalogitiedoston rakentaminen kestää nyt kyllä sitten jonkin aikaa, koska se joutuu kyselemään tästä pakatusta install-Vim-tiedostosta kaiken sen sisältämän dataa ja rakentamaan tuon katalogitiedoston sitten tämän tiedon perusteella. Ja nyt se sitä siinä tekee. Se lukee install-Vim-tiedostoa, mikä mä olin Kiintolevylle kopioinut, ja rakentaa sen perusteella sitten katalogitiedostoa. Otellaan vähän aikaa, että tuo katalogitiedosto saadaan sitten tehtyä. Noin. Ja lopulta se sai veivattua tuon katalogitiedoston, jonka jälkeen täältä nyt sitten voidaan nähdä kaikki Windows-asennukseen liittyvät komponentit. Ja on tärkeää huomata, että noita komponentteja on nyt sitten sekä 64-bittisen Windows-version ja 32-bittisen Windows-version. Ja kun vastaustiedostoa rakennetaan, niin on tärkeää ottaa 64-bittiset komponentit silloin, kun se asennettava Windows-versio on 64-bittinen, ja 32-bittiset komponentit silloin, kun asennettava Windows on sitten 32-bittinen. Mä oon tässä itse rakentanut nyt jotain vastaustiedoston valmiiksi. Eli tuolta blogikirjoituksesta voi ladata valmiin vastaustiedoston, mikä tässä tapauksessa on nyt tarkoitettu UEFI-pohjaiseen työasemaan. Eli BIOS-pohjainen työasema tarvii hieman erinäköisen vastaustiedoston, ja sitten UEFI-työasema, tämmöinen uudempi työasema, tarvii sitten hieman erinäköisen vastaustiedoston. Lähinnä se, mikä siellä eroaa, on tämä kiintolevyn käsittely. Eli UEFI-pohjainen työasema, eli työasema, jossa on käännetty tämä UEFI-tuki päälle, tarvii tämmöisen EFI-osion, UEFI-järjestelmäosion, jotta se voisi toimia. Se täytyy luoda tämmöisellä create partition komennolla tänne tai komponentilla. Sitten tänne luodaan normaali Windows MSR järjestelmäosio ja sitten tämä varsinainen C-asema, minnekin Windowsia asennetaan. Lisäksi EFI-koneen vastaustiedostossa ei ole varsinaisia osion muokkauskomentoja ollenkaan. Eli BIOS-pohjaisessa koneessa vastaustiedostoon tulisi lisätä myöskin tämmöinen modify partition komponentti, mikä sitten alustaa vielä nämä osiot. Mutta koska kysymyksessä on EFI-kone, niin näitä kyseisiä komponentteja ei tarvitse olla. Mä olen lisännyt tuonne blogikirjoitukseen myöskin sitten tästä samasta vastaustiedostosta version BIOS-pohjaisen työaseman asentamiseksi. Mutta okei, tämä vastaustiedosto on valmis. Kokeillaan, kuin siellä sitten toi Windows 10 asennus onnistus. Eli suljetaan tuosta tuon Facing-editorin. Näin, me lähdetään kokeilemaan. Mä olenkin tallentanut tuon vastaustiedoston tähän työpöydän juurikansioon, ja se on tosiaankin AutoAnnotated XML-niminen. Tuolla nimellä on väliä tietyissä tilanteissa silloin, kun halutaan suorittaa asennus esimerkiksi offline-medialta ja tarjolla sitten samalla tämmöinen vastaustiedosto. Eli AutoAnnotated XML on semmoinen vakioitu tiedostonimi vastaustiedostolle siinä tilanteessa, kun pistetään asennusmediaksi vaikka USB-tikku, kopioidaan Windowsin asennusmedia USB-tikulle. Totta kai tehdään sitten puuttavaa sitä USB-tikusta käsin diskpart-komennolla tai sitten jollakin valmiilla työkalulla
Rufuksella tai jollakin muulla vastaavalla. Ja sitten mikäli tältä tikulta suoritettava asennus halutaan automatisoida, niin tämä vastaustiedosto on sijoitettava tänne tikun juureen AutoAnnoted XML-nimisessä. Nyt mä haluan kuitenkin suorittaa asennuksen DVD-levyltä tai itse asiassa isotiedostosta DVD-levykuvasta, koska mä demoon tätä asennosta nyt tässä Hyper-V-ympäristössä. Eli mun täytyy tuottaa nyt tämmönen muokattu iso levykuva. Eli mä oonkin kopioinut tänne kiintolevylle jo valmiiksi Windows 10 Enterprise DVD kansion englanninkielisen 64-bittisen Windows 10 asennusdata. Ja kopioin nyt tämän AutoAnnoted tiedoston tänne kyseiseen kansioon. Juurikansio nimenomaan. Ja nimenomaan AutoAnnoted XML-nimisellä. Nyt tästä kansion sisällöstä mun täytyy luoda muokattu Windows-asennusmedia. Ja ohjelmia löytyy monia. Itse asiassa HDK-paketissa tulee OSCD Inc-niminen ohjelma, millä voisi myös tehdä tämän saman muokatun asennusmedian, mutta se onnistuu sitten pitkällä komentoloitsulla tuosta mustasta ruudusta. Siihen löytyy muitakin työkaluja, Input esimerkiksi, mutta tässä tapauksessa mä oon halunnut käyttää tämmöistä WinToolkit-ohjelmistoa, eli tämä on tämmöinen ilmainen netistä ladattava ohjelmisto, jolla voi tehdä kaiken näköisiä asioita. Esimerkiksi nyt sitten Windowsin asennusmedian luomiseksi. Täällä on sisäänrakennettuna tämmöinen IsoMaker-komponentti, jolla pystytään tekemään muokattuja Windows-asennusmedioita. WinToolkitin mä olen lähinnä valinnut sen takia, että täällä onnistuu aika helposti tämmöisen nimenomaan UEFI-tyyppisen asennusmedian tekeminen. Eli ekana valitaan tähän tämä lähdekansio, eli mistä kansiosta tämä muokattu asennusmedia tehdään, ja mä valin tähän nyt sitten tämän äskeisen kansion, mihin mä on kopioinut sitten tämän vastaustiedoston. Se toimii lähdekansiolla. Sitten valitaan kohdekansio, eli mihin tämä lopullinen muokattu asennusmedia tehdään. Otetaan vähän nimeä tuosta. Noin. Ja annetaan sen sitten tehdä tuo vastaustiedosto, paitsi tässä välissä. Tää määritellään täältä Advanced Validated bootloaderi eli cancel-lataaja UEFI-tyyppiseksi. Eli mä valin tuosta UEFI-tyyppisen bootloaderin, tai itse asiassa valin custom-tyyppisen bootloaderin. Jostakin syystä ei nyt valmiit valinnat tuossa UEFI tai BIOS UEFI-valinnat ei toimi, se ei. Niin tulkittiin ei nyt osaa oikeita bootloaderia tuolta lähdekansiosta valita, joten mä joudun näyttämään se itse. Eli mä otan tuosta tosiaan tuosta custom-tyyppisen bootloaderin ja selaan täältä lähdekansiosta EFI-kansio, sieltä eteenpäin Microsoft boot kansioon, ja täältä löytyy 2 bootloaderia EFI UEFI asennusmedian tekemiseen. On tuo EFI-sys.pin ja EFI-sys noprompt.pin. Näillä ei muuta eroa kuin se, että jos mä otan tämän nopromptin ja puuttaan koneen DVD-medialta, niin se ei näytä sitä, että paina mitä tahansa näppäintä, press any key to boot from CD komentoon. Mä otan nyt vaikka sen. Noin. Nyt mä näytetty tälle WinToolkit-ohjelmalle UEFI tukee bootloaderia. Nyt
sen tehdä sitten toi muokattu iso tiedosto. Muokattu sillä tavalla, että sen asennusmedian isotiedoston juuressa on nyt tämä edellä mainittu AutoAnnotated XML. Eli siis kun tästä isotiedostosta lähdetään sitten asentamaan Windowsia, niin se löytää ne asennuksen vastaukset tuosta kyseisestä tiedostosta. No niin, muokattu asennusmedia nyt valmis. Voidaan sulkea tuo Geomakeri, PinToolKit pois. Se löytyy nyt tästä tuo kyseinen muokattu asennusmedia. Lähdetään kokeilemaan Hyper-V-ympäristössä. Eli siirrytään minun tapauksessa Hyper-V-ympäristöön. Tämä voisi ihan hyvin olla joku muukin, esimerkiksi VirtualBox. Tehdään tänne uusi virtuaalikone, jossa demotaan hommaa. Pistetään nimeksi vaikka Demo Windows 10 UEFI. Ja kun mä haluan UEFI-koneen, mä valitsin tästä tämän toisen sukupolven. Tuo ensimmäinen sukupolvi Hyper-V-ympäristössä tarkoittaa BIOS-pohjaista konetta. Toinen sukupolvi tarkoittaa sitten uudempaa UEFI-pohjaista konetta. Sitähän mä haluan tässä nyt kokeilla. Pistetään koneelle vähän muistiin. Vaikkapa sisäinen verkko, tänne ei ole tarvetta päästä nettiin. Niitä löytyy on hyvin niin kuin on. Ja nyt valitaan sitten tuo muokattu näköistiedosto, jos tätä asennusta kokeillaan. Näin. Varmistetaan tuosta vielä asetuksista, että käännös tapahtuu tuolta DVD-asemalta ja sitten oikeasta muokatusta asennusmediasta. Sitten käynnistetään tuosta asennus. Katsotaan, kuin se lähtisi siitä asentamaan. Eli käynnistyy tuosta DVD-medialta ja nyt se löytää sitten setupiksi tuon vastaustiedoston sieltä muokatun isoimaken juuresta ja lähtee mättämään asennusta eteenpäin niillä asetuksilla, jotka siitä vastaustiedostosta löytyy. Eli normaalistihan tuossa pysäyttäisi sitten alussa kyselemään esimerkiksi noita osiotietoja, että mikä näköisiä osioita sinne tehdään ja kuin ne alustetaan ja ylipäätään, että millekin kiintolevylle toi Windows nyt laitetaan. Eli esimerkiksi jos katsellaan osioiden tekemistä, niin voidaan painaa Shift 10, niin saadaan tässä tämä komantakehto näkemmin asennuksen aikana ja esimerkiksi Dispart-komennolla katsella noita osioiden luomisen tilannetta tänne. Valitaan tuo nollalevy ja katsotaan osioita. Eli vastaustiedostossa olevia asetusten perusteella tänne nyt on luotu System-osio, se on se EFI-osio ja sitten tuo MSR-osio, Windowsin oma järjestelmäosio ja sitten Primary, mikä tulee olemaan sitten se C-asema. Siitäpä se asennus sitten rullaa eteenpäin. Se purkaa nyt siellä sitten kiintolevylle Windowsin asennusta, ottaa boot ja lähtee sitten tekemään sitä asennusta niistä varsinaisista kiintolevylle kopioidusta tiedoista. Eli asennus rullastaa tänne niin sanottuun OBE Windowsin tervetulovaiheeseen asti ja siitäkin eteenpäin sitten ja pysähtyy lopulta tähän kirjoitumisikkunan. Vastaustiedostossa on valmiiksi määritelty, että tänne luodaan tämmöinen paikallinen userniminen käyttäjä ja sitten täällä on käytettävissä myöskin paikallinen järjestelmänvalvoja, joka tässä englanninkielisessä Windows 10 on nyt sitten administrator. Ja
tuosta nyt on administraattor-käyttäjä ja saadaan sille rullaamaan tuo asennus työpöydälle loppuun asti. Jep. Ja tuosta se on sitten rullas loppuun asti työpöydälle automatisoidusti. Tässä tilanteessa Windowsia ei liitetty toimialueelle, vaan semmoinen ihan normaalin työryhmän toimialueelle toki myöskin voi automaattisesti työaseman liittää. Jos kysymyksessä olisi useamman työaseman asentaminen vakioitumassa asennus, niin ilman muuta kannattaisi käyttää Microsoftin vakiointiasennuspalvelinta, Microsoft Deployment Toolkittia tai SCCM, VDS:lläkin, Windows Deployment Servicelläkin päästäisiin jonnekin, mutta MDT ja SCCM-linjalta löytyisi varmaan ne ehkä parhaat työkalut sitten satojen ja tuhansien koneiden automaattiseksi asentamiseksi ja vakioidun asennuksen suorittamiseksi.